Terve! Käymäpäs tekee tämmönen pikku retki. Ollaan Lauhevuoren kansallispuistossa ja tehdään täällä semmonen 20 kilometrin lenkki. Ja yövytään tossa todennäköisesti Spitaalijärvellä 1 yö. Ja sitten huomenna takaisin kotiin. Eka taukopaikka olisi tuossa Ahvenlammilla. Tai itse asiassa Kaivolammilla, mikä on siinä Ahvenlammin aivan vieressä. Siellä pidetään pikku ruokatauko ja sitten lähdetään taas jatkamaan. Joo, mä jätin tullessa auton tuohon Lauhan tuvalle. Siitä oli aika näppärää lähteä tänne poluille. Mä lähdin kiertää tätä myötäpäivää ja tässä tää alkupätkä, ensimmäinen 7 kilometriä, on aika lailla tämmöstä mettää, mutta välillä tulee sitten tämmösiä aukeita, että vähän näkee täällä ympärilleenkin, mutta pääsääntöisesti se on tiheitä puskaa, että näkyvyys on joku 10 metriä. Mutta ihan kivat polut täällä muuten menee. Siinä on hyvän kokoinen muurahaispesä. En tiedä mikä on käynyt kaapimassa tuosta sivusta tuota. Saas nähdä, onko täällä hirvet liikkeellä tänään, kun tuossa matkalla näkyy hirven mettästäjiä. Siellä olisi Kaivolammi, 4,1 kilometriä. Sinne lähdetään syömään. Menisikö vasemmalta vai menisikö oikealta? Keskeltä en mene. Mennään oikealta. Vähänhän ne hörppäs muuta autosta. Mutta ei onneksi kastunut. Nyt näyttäisi, että tullaan tämmöiseen peikkometsään. Jännä näin jouluaikaakin vielä, niin täällä on ihan vihreätä täällä mettässä.
Siinä on reitin ensimmäinen nähtävyys. Siinä on joku pohjavesipato tai joku tällainen vastaava. Ja mä en tiedä, kai tää on ihan juomakelpoista vettä, kun se on pohjavettä. Siinä ei varmaan hirveästi mitään ylimääräistä oo, ellei tuolla oo yläjuoksulla joku elukka kuollut, mutta ainahan näissä riskissä. Tuosta härvellistä en kyllä tiedä yhtään mikä se on. Se on varmaan joku näytehärveli. Siinä onkin sitten pikkusen faktaa näistä Kivijalan synnyistä. Ja näitä tulee tän reissun aikaa vielä. No niin, nyt aletaan tulemaan tänne kansallispuiston alueelle. Rupee tulee näitä kylttejäkin vastaan. Tai merkkitolppia. Siellä näkyy toinen. Jos en väärin muista, niin tämä oli peura-aita. Elikkä toi on tommonen vähän niinku häkki niille. Eivät pääse tänne ulkopuolelle sekoilemaan. Kumpiekohan tossa yritetään pitää erosta toisista ihmisiä noista peuroista vai peurojen ihmisistä? Tossa noin sähköt kulkee. Ei se peura ainakaan tosta läpi tule. Se on varma. Nyt tultiin tähän taukopaikalle. Seuraava suunnitelma olisi tehdä vähän polttopuuta tosta ja pikku nuotio. Mulla ei oo nyt tällä kertaa matkassa kaasukeitintä, niin tehdään avotulella ruuat ja tuolta takana näkyvästä jorpakosta otetaan sitten vedet. Ja keitellään kahvitkin siinä sitten totta kai. Ei kai siinä. Ruvetaan kattoo minkä näköistä puuta täältä löytyy. Ai että. Täällähän on koivupuuta. Parasta mahdollista puuta mitä Suomesta löytyy. Ai että. Ja tämä meidän vesipaikka. Tossahan niinku näkyy selvästi, niin tossahan menee laituri tuonne. Että kesällä saa haettua vedet, mutta no, nyt ei tarvii mennä ihan niin pitkälle hakemaan sitä. Sieltä löytyi semmonen pöllykkä. Hauska yksityiskohta löytyi näistä puista mitä tänne on tehty. En oo muualla nähnyt
Tuohon on tehty tommoset 5T moottorisahalla. Elikkä se on aika näppärä tossa vetää, vaikka tylsälläkin sahalla poikki. On hyvä, on hyvä. Ruokatauko tosiaan. Ja hirveän pitkään tässä pystyy olemaan nyt, kun mitä katoin tuossa aiemmin ennen kuin tänne tuli, niin 4-5 väliin pitäisi alkaa aurinko laskemaan, että rupeaa tulee tosi pimeätä, että pitää vaan vetää jotkut nopeat nuudelit tuosta naamaan ja taitaa jäädä kahvit nyt juomatta ja pitää lähteä jatkaa matkaa. Tästä on kuitenkin varmaan vielä 6 kilometriä ehkä sinne Spitalijärvelle. Metässähän kaikki ruoka maistuu tosi hyvälle. Tämmönen perusmössökin niin on hyvä. Ei pitäisi jäädä mitään tänne ja siellä on tulipaikka sammutettu ja nyt pitäisi lähteä ennen hämärää. Menee tonne seuraavaan paikkaan, eli se on se Spitalijärvi ja sinne me jäähän sitten yöksi. Pistetään siellä kanssa nuotio pystyyn ja syödään siellä vähän parempia eväitä kuin nuudelin mössöä. No, tässä tulee näköjään toi Lauhanvuori tuossa matkalle. Siellä on näköalatorni, mutta mitä mä luin siitä, niin se on nyt näin talvella suljettu. Mutta pitää vilkasta, jos sinne pääsisi sinne ylös nousemaan, koska ei se ainakaan kovin liukas. Jäästä pitäisi olla. Joo, ekat innostukset lähti silloin aikanaan tähän retkeilyyn. Just niin kuin YouTubesta on nähnyt kaikkia retkeilyvideoita ja niitä sitten jäi kattelemaan, että voi vitsi, toihan olisi siistiä, että
pitää lähteä kokeilemaan. Siitä hommasin vaan jotain kamaa, millä pärjäs yö ylitettä. Siinä oli jotain riippumattomia tarppia ja jotain varustelleka, mikä tää on tää rynnäkköreppu. Semmonen vaan ja sitten kaikki aivan turhaa tavaraa hirveesti mukaan. Ei muuta kuin hyvillä mielin retkelle. Painoa varmaan siinä repussa oli parikymmentä kiloa. Ja eihän siinä mitään tukia oo, et se on aika hirveä kantaa semmosella painolla. Se oli aika tuskaa se matka kyllä, olkapäät oli kipeänä. Mutta ei onneksi käynyt silleen, että olisi jäänyt se innostus siihen sitten. Elikkä, no nyt on tullut sitten tehtyä jonkun verran näitä reissuja. Silloin alku huumassani montakin reissua kesää, mutta nyt ei ole viime aikoina oikein vaelluksille kerinyt. Tossa kyllä aika selkeästi näkyy, että tohon aikana aallot törmäillyt, koska se on muutamakin tommonen vähän niinku porras menee tuolla alempana. En tiedä miten kameraa näkyy, mutta silmällä sen huomaa aika selvästikin, että siinä on tommoset selvät rajat. Näissä kansallispuistoissa on kyllä se hauska, että täällä näkee aivan erilaisia puita, mitä näkee tuolla jossain puupellossa. Tommosia mutkalle kasvaneita ja kelottuneita pystyy. On vähän kaiken näköisiä. Kelit täällä on kyllä päässyt yllättämään positiivisesti. Täällä ei oo satanut vettä ollenkaan, vaikka se lupas vähän tossa, että sen pitäisi roiskasta pikkusen. Mutta ei oo tullut yhtään mitään. Ihan kuiva ja tämmönen pikkusen tuulinen keli. Oikein mukava käppäillä täällä. Ja huomenna niin pitäis mennä pari asteeseen ehkä. Saattaa käydä pikkusen pakkasenkin puolella. Mikä ei oikeastaan haittaa yhtään, paljon parempi vaan, että menee pikkusen kuivemmaksi tää keli. Ja sittenpä sen näkee huomenna. Ei ainakaan vettä pitäisi sata. Hämäräksän tää alkaa pikkuhiljaa menemään. Mitä luultavammin tästä on ehkä joku kilometri enää perille matkaa. Nyt ruvetaan tulemaan tähän Spitalijärven lähettyville. Koska näyttäisi oleva lähde. Kaivo. Ja täytetään siitä vähän vespulloa. Ja sitten mennään tonne rantaan melkeinpä yöksi. Siellä on mukavempi ja kivempi varmasti on. Se sitten ollutkaan ihan suoraan juotavaa vettä, että sitä pitäisi vähän keittää. No, pitää ottaa tosta melkein rannasta vedet ja keitellä sitten siellä. Sama se mistä sitä ottaa tässä vaiheessa. Hirveästi ei tee kyllä näkyä mitään, mutta tässä sitä nyt sitten oltais. Tullaan tähän Spitalijärvelle. Täällähän meillä on luksusoltavat, kun täällä on bussit siinä. Ja. Mitäs muuta meillä täällä on? Aha. No enpä vitti tuonne ehkä mennä aamutoimille, mutta katsotaan jos löytyis pikkusen fiksumpi ratkaisu siihen. Joo. Täällähän on nuotiopaikka. Taitaa olla keittokatos tuolla oikealla.
Kyllä vain. Tämähän on oikein hyvä yöpaikka. Muistaakseni tuolla vastarannalla. Siellä on toinenkin tämmönen samanlainen paikka, missä on nuotiopaikat ja vessat ja muut. Taisi olla siellä viimeksi yötä, kun täällä on. Tää olisi ollut aivan loistava leiripaikka. Tämmöstä oikein kangasmaastoa. Mutta eipä tarvinnut jäädä tänne. Täältä löytyi tämmönen kyltti. Elikkäs nyt mennään sitten vaan tonne toiselle puolelle tota Jorpakkoa. Tästä syystä mä olin varmaan silloin viimeksikin siellä toisella puolella. Vähän on pimeetä, mutta eiköhän me siihen mökki pistetä pystyyn. Käydäänpäs kattoo. Se on tommonen aika yksinkertainen nuuskamuikkusmalli teltta. Ei tuu muuta kuin tarppi tohon noin. Sitten noin reunat tonne mahdollisimman alas. Kun ollaan tässä järven rannalla, niin eipä siis tuuli tulee tosta aivan niin kovaa tuolta sivusta. Ja tohon mä pistän vielä ton rinkan tohon päätyyn, niin se vähän blokkaa tuota tulta tuosta päädystäkin. Mutta eiköhän me siinä selvitä. Mistä tulikin moinen idea alkaa kuvaamaan näitä retkivideoita. Itse asiassa on ollut mielessä jo pitkään aikaa, että pitäisi alkaa jotenkin taltioimaan kaikkia reissuja, mitä tulee tehtyä. No, mä oon käynyt näitä vaelluksia tekee jonkun verran. Ja sitten, no oikeastaan tulee muutenkin reissattua aika paljon. Vähän joka paikassa. Ja töiden puolesta tulee pyörittyä ympäri Eurooppaa, niin ajattelin sitten, että jos pistäis tämmösen kanavan pystyyn ja alkais kuvailee näitä kaikkia reissuja, mitä tulee tehtyä, että tulis sieltä töistä kuvattua just niitä, kun rekalla ajan siellä tosiaan niin ympäriinsä, niin sitä pääsee aina välillä ihan kivoihin paikkoihin ja siitä päälee kaikkiin kaupunkeihin ja no välillä vuoristoon ja muuta, niin siellä on ihan kivoja maisemia, niin ajattelin, että jos niitä alkas taltioimaan ja tekis vähän niinku YouTubeen semmoista sarjaa sitten. Ja tuossa kesällä tulee muutenkin muutama reissu jo mielessä, mitä tulee tehtyä, että moottoripyörällä pari keikkaa ja no töissä nyt tulee sitä ajettua missä sattuu ja katsotaan minkälaisia reissuja tulee, että kyllä nyt muutama video ainakin teen ja katon vähän, että miten tää lähtee tästä pyörimään. Vaikuttaa ihan hauskalle touhulle, että vähän jännittää toi kameralle puhuminen, mutta kyllä se siitä lähtee varmaan ajan kanssa sitten. Siellä olisi illan evästykset tulossa pasta carbonara. Piti tehdä oikein hienoa ruokaa tänään. Tuommoista
Purkkilihaa, mutta eihän mulla ollut oikein mitään sen kanssa, niin olisi pitänyt raakana vetää. Niin vedetään nyt sitten pasta carbonara. Toi on ainakin helppo. Joo, suht hyvä. Täällä sitä nyt oltais yöpuolen menossa. Vähän ehkä aikana ja aika, kun kello on vasta 6. Mutta et sen hirveästi muuta tekemistä oikein oo. Eikä viitti kaikkia noita puitakaan polttaa tuossa nuotiossa. Et säästetään vähän muillekin. Varmaan katon Netflixiä tässä. Ilmeisesti toimii yhteydenkin ihan hyvin tässä. Niin saa sen pari tuntia edes kulumaan aikaa. Ja sitten unta palloa. Aurinko nousee 10 aikaa about. Mutta pitää herätä vähän ennen sitä. Niin kerkee sitten käydä vielä käppäilee. Tossa on toi Lauhanvuoren näkötorni. Se on pikkusen eri suunnassa, mihinkä mä oon menossa. Et sinne tulee noin 2 kilometriä matkaa. Eli noin 4 yhteensä. Niin pitää aamukaffin kanssa katsoa vähän, että lähdenkö sinne käymään vai jätänkö välistä. Todennäköisesti lähden käymään siellä. Mutta ei mitään. Mä rupean tästä sitten yöpuulle, niin aamulla sitten katsotaan uudestaan. Huomenta. Kello on nyt 10 ja yö meni ihan mukavasti. Mä menin silloin joskus 5-6 aikaa, kun mä menin tänne makuupussiin. Kattelin sinne sitä Netflixiä. Ehkä jopa tunnin verran. Nukahin sitten siinä varmaan 7 aikaa. Nukuin oikein mukavasti 12 asti. Heräsin, pyörin tässä sitten makuupussissa varmaan sen verran 2-3 tuntia. Sitten sain taas untapalloa ja nukuin 10 asti. Meni kyllä muuten ihan kivasti, mutta heräsin tosiaan siinä välissä. Oikeinkin kivasti nukuin. Täällä on ihan mukava oloinen keli. Varmaan 0 paikkeilla on toi lämpö. Ja sinistä näkyy taivaalla. Eli tänään tulee pikkusen kirkkaampi päivä kuin eilen. Se on oikeinkin hyvä uutinen. Joo, tässä yöpaikan lähellä, niin se oli tämmönen lähde. Tästä saa ottaa vettä pulloon ennen kuin lähdetään matkaan takaisin. Sitten ja eilen illalla kun kävin tästä hakemaan vettä, niin lampuvalossa näin kun sammakko kempi tuosta pikku kynnyksen yli tonne toiselle puolelle. Siellä se oli pohjassa vähän aikaa ja kattelin kun täytin pulloa siinä.
Siihen jäi meidän taukopaikka taakse ja lähdetään jatkaa sinne Lauhanvuorelle päin. Käydään siinä tornilla ja syödään siinä vähän paremmin. Nyt syö vaan tämmönen välipalakeeksi tässä matkalla. Ei tuu nälkäkiukku. Joo, siinä tein nuotio eilen tohon ja vähän lämmitin ruokaa siinäkin. Ja silloin oli vähän pimeämpää, ei hirveästi nähnyt tähän ympärille, että mitä täällä on, mutta ihan kiva pikkumaisema tosta aukeaa, kun tuossa on toi lampi takana. Lauhanvuoren näkötornia siinä. Saa nähdä, että onko siellä ovia jätetty auki, että pääsisikö tonne ylös kiipeen. Kiinnihän se oli, ei tarvinnut mennä. Ois voinut olla ihan kiva päästä kyllä tonne ylös. Sieltä jutujen mukaan ne pitäis nähdä ihan merelle asti. Varmasti olisi ollut siisti maisemat. Sinne se jäi. Käveltiin äsken tuosta tonne. Täällä ei oo nuotiopaikkaa, niin ajattelin, että mä menen tosta tietä pitkin tonne takaisin ja menen siihen Spitaalijärvelle, mihin mä menisin ensi yöksi. Ja teen siihen notskin, koska täällä ei enää oo sitten mitään nuotiopaikkoja matkalla ja auto on tuolla. Elikkä sinne sitten tosta. Kesällä jos tänne tulee, niin tää on aika hyvällä sijainnilla, että jos on huonokulkuisempaa porukkaa mukana, niin saa auton tuohon ihan viereen, ei tarvitse kävellä kuin 100 metriä. Saat tuossa tornin juurella. Ja silleen ihan kiva paikka. Nyt ollaan takas tähän Spitaalijärvelle. Ollaan tällä puolella, missä mun piti yöpyä. Tää yö, viime yö. Niin pidetään tässä se tauko. Sitten kävelään toi loppumatka autolle tosta noin ilman taukoja. Tauko pidetty. Seuraavaksi mennään tuonne Kivijadalle. Se on mun mielestä tämän paikan isoin pirunpelto. Mennään sinne ja katsotaan siitä, että mitä reittiä mennään autolle. Siinä on pari vaihtoehtoa, että kiertääkö semmosen, oliko se pirun polku vai meneekö tietä pitkin vasta autolle. Katsotaan siinä lähempänä, että miten alkaa hämärtyä ja sitten katsotaan uudestaan. Noi tauot mulla on venynyt vähän pitkäksi nyt, kun on tehnyt avotuleella ruuat. Se ottaa aina omaa aikansa, kun teet puut ja tulet ja ootat vähän aikaa, että tulee hyvät hiilokset ja keität vedet ja muut, niin se on vähän hidasta. Kesällä ehkä vähän mukavampi silleen, että kun ei oo kiire tuon valon kanssa, mutta näin syksymmällä niin melkein kaasukeittimet tai monipolttoainekeittimet on parempi vaihtoehto. Nämä on kyllä tosi liukka tänään. Pikkuspuutteella, että ihan pystyy melkein luistelemaan näitä pitkin. Taidetaan tulla tämän reissun ensimmäiselle suolle.
Tai tossa matkalla oli ehkä yksi semmonen pikkunen suo, mutta nyt on ihan pitkospuut ja kaikki. Ja harvinainen näkyy tuolla taivaallakin tommonen möllikkä. Täällä on hauska ilmiö näissä puroissa, niin näkee tässä tosi selkeästi, että tää on pohjavettä. Siellä pulppuaa pohjavesi tuolla pohjassa. Purotaimentakin pitäisi ilmeisesti näissä puroissa olla, mutta tää näyttää kyllä niin tukkoselle tämä puro, että en usko, että tässä on niinkään. Siinä on sen verran mukavasti virtaava kohta, että jätättää vesipullon tästä. Ui. On kyllä tosi raikasta toi vesi, mitä täällä saako. Se on ympäri vuoden ilmeisesti suunnilleen saman lämpöstä. Kesälläkin niin mukava ottaa kylmää vettä tosta purosta. Jäähyttää aika mukavasti. Tosta lähtis toi Pirun kierros. Mutta mä katoin, niin aurinko laskee 3 aikaa. Kello on nyt vähän yli 2. Niin mä jätän tällä kertaa tuon välistä. Oishan tuolla ollut mukava käydä heittää toi lenkki tuohon vielä, mutta mennään toi lyhyempi tällä kertaa. Aletaan varmaan lähenee tuota Kivijattaa. Tää on nyt aiemmin ollut tää polku niin tosi tasaista ja helppokulkusta. Mutta pikkuhiljaa alkaa näitä kiviä tulemaan tähän polullekin. Mä veikkaan, että tästä ei hyvin pitkä matka enää oo. Eipä sitä ollut kuin 200 metriä. Siinä on Murikka poikinen. Se on jääkausi aikanaan tämänkin tähän tehnyt. On se aika iso. Tää näkyy jopa Google Mapsista, kun katsoo taivaskuvaa, niin aika selkeänä semmosena jälkenä. En tiedä mikä tää on. Onko tää joku ohituspaikka tehty tähän näin, että jos tulee vastaan tulevaa liikennettä. Ei tarvii töniä toisiaan pois tästä polulta. Paremmalla aikaa tästä saisi aika pitkänkin lenkin tehtyä. Tosta kun lähtis Lauhansarvea kohti. Ja mä saisin jatkettua tätä mun polkua vielä pidemmäksi. Mutta tuo on sitä mieltä, että se ei halua olla tuolla taivalla niin kauaa. Niin me otetaan tosta oikoreitti. Tosta on varmaan muutama 100 metriä autotielle ja siitä kävelään sitten sinne Lauhansarvelle, missä se auto on parkissa. Yhteenveto koko reissusta meni ihan mukavasti. Karaholliseen tahtiin sai käppäällä. Ei ollut mitään ongelmia. Kengät kastu pikkusen tossa, kun toi lumi nyt oli tällä kertaa vähän nestemäisemmässä muodossa. Niin, se kasteli vähän. Mutta tää paikka, niin tää on kyllä aloittelijaystävällinen paikka. Täällä ei oo nousuja juuri yhtään. Ainoaksi nousuksi voin oikeastaan sanoa sen, että kun kävin tänään alkupäivästä siinä Lauhanvuorilla, niin siinä oli mäki, mutta sekin oli pitkä ja loiva, että siinä ei nyt hirveästi tarvinnut puuskuttaa. Ja
ihan kiva paikka silleen, että täällä pystyy tekemään noita päiväretkiä. Tää voi vetää kyllä päivässäkin tän parikymmentä kilometriä. Ja sitten voi tehdä myös näitä yöylireissuja, että saa ihan rauhakseen olla ja nauttia olosta. Suosittelen kovasti. On hyvä paikka kyllä. Nyt ollaan loppumetreillä. Tässä ei oikeastaan tätä maantietä enää jäljellä, että hirveästi ei ole nähtävää. Mutta jos kiinnostaa tämmöiset retkeilyvideot tai sitten ne reissuvideot yleensäkin, mitä mulla alkaa todennäköisesti tulemaan nyt lähiaikoina, niin tykkää tästä videosta ja pistä seuraavat videot kans tykkäykseen ja katseluun. Ja muista myös laittaa seurantaan tää kanava. Tänne tulee video oikeastaan aina sitten, kun vaan pääsen semmoselle paikalle, että pystyn kuvailemaan reissuja. Että säännöllisen epäsäännöllisesti. Toivoisin, että pystys tekemään suunnilleen kuukauteen edes pari videoa. Oletaan aika lähellä semmoista hyvää tavoitetta itse. Joo, ei muuta kuin lähtekää ihmiset lomailemaan ja reissaamaan ja vaeltamaan ja retkeilemään. Tää on ihan mukavaa touhua.